No niin, tervetuloa Melbourneen. Tosiaan viime viikolla nyt ei tullut videoa sen takia, koska mä olin kipeänä. Mulla oli influenssa, niin mä en oikein saanut kuvailtua mitään materiaalia. Ja sama sit siellä surfcampilla, missä mä olin, niin jäi jotenkin kuvaaminen vähän vähin, mutta koitetaan aloittaa taas puhtaalta pöydältä niin sanotusti. Ja Melbournessa ollaan tosiaan nyt oltu pari viikkoa tässä ja mä oon nyt menossa tonne Phillip Islandille. Se on semmonen saari tästä about tunnin matkan päässä ja siellä pitäisi olla pingviinejä, niin mennään katsomaan, nähdäänkö pingviinejä. Man, world made me crazy. Might just turn around, do 180. I ain't politicking, I ain't kissing no babies. The devil on my doorstep being so shady. Don't trip. We don't gotta let him in. Don't trip. Yeah. I let it go, but I never go with it. Yeah, okay, cool as fall weather. Fuck the bullshit, I'm here to make it all better with a little music for you. I don't do enough for you. Without you, it's the color blue. Oh, don't trip. I was in the city, they was talking that shit. Had the homies with me, all of a sudden they split. We ain't even worried, we just laughing, that's rich. You know how it goes, it ain't broke, don't fix. Hey, one of these days we'll all get by. Don't be afraid, don't fall. Think I lost my mind. Reality so hard to find. When the devil trying to call your... No niin, nyt saavuttiin alkuun tämmöiseen Moonlight Sanctuaryin. Eli tää on tämmönen niinku turvapaikka tämmöisille australialaisille eläimille. Täällä on kenguruita ja koalia ja kaikkia näitä perussettejä. Niin katsotaan vähän mitä täältä löytyy. Shit, I always shine, even when the light dim. No, I ain't God, but I'm feeling just like him. Oh, don't trip. See, I was in the whip riding me and my bitch. We was listening to us, no one else, that's it. That's the flesh, just a bit. Let me talk my shit, say my head got big. Yeah, well listen, man, world has made me crazy. Might just turn around, do 180. I ain't politicking, I ain't kissing no babies. The devil on my doorstep being so shady. Don't trip. We don't gotta let him in, don't trip. Yeah. I let it go, but I never go with it. Don't trip. Don't trip. Don't trip. Well, if you could see me now, love me and hold me down my mind. It goes. Well, listen, man, world has made me crazy. Might just turn around, do 180. I ain't politicking, I ain't kissing no babies. The devil on my doorstep being so shady. Don't trip. We don't gotta let him in. Don't trip. Yeah. I let it go, but I never go with it. I'll just give her another little branch here. There we go. Pampering this afternoon. She gets fed regardless, but it's the combination of food and massages that's just on point for Gumnut.
mouth and your nose, head and your shoulders, your knees and your toes. No niin, sehän oli mukavaa. Me saavuttiin nyt tämmöiselle rännalle tänne Phillip Islandin lähettyville ja täällä on kyllä makeet maisemat täällä ja isot aallot. Pitää tulla joku kerta koittaa päästä surffailemaan tänne, niin olisi varmaan ihan makeet. Joo, seuraavaksi ei kyllä mitään hajua mitä tapahtuu. Ne pingviinit on ilmeisesti tulee vasta niinku kun tulee pimeetä, niin sen jälkeen esiin ja niitä on sitten niinku ihan todella paljon, mutta odotellaan niitä. Ja tosta tuli äsken tommonen hassun hauska fakta, että kun mä olin just sitä koalaa tossa käpälöinyt, niin et kuulemma 90% koaloista mitä niinku liikkuu täällä, niin niillä on klamydia. Mä oon nyt syönyt tästä kynsiä ja mietin vaan, että onkohan mullakin kohta klamydia, mutta ei se varmaan nyt ehkä tartu ihan tolleen koalasta ihmiseen. Not when I'm alone, but it's more when I'm standing in crowds that I'm feeling the most on my own. And I know that somebody knows me. I know somewhere there's home. I'm starting to see that all I have to do is get up and go. Going, going, going before I'm gone. Gotta get going, going, going before I'm gone. And I know we try. Days they go by. Noniin, nyt ollaan päästy tänne rannalle. Niin näitä pingviineitä tulee. Tää on siis maailman pienin pingviinilaji, mikä elää täällä. Näitä on täällä saarella noin 30 000. Vähän reilu. Ja tälle rannalle oli eilen tullut 1200 pingviiniä. Ja pitäisi tulla tossa 8:30 aikaa just kun aurinko laskee. Ne rantaa tuolta merestä ja sitten menee kävelee tonne niitten vesiin ja menee sinne nukkumaan. Ja sitten aamulla toistaa taas samat hommat. Niin katsotaan, nähdäänkö mitään. Please calm down so we can get up. I've waited too long to get your voice out of my head. Out of my head. Feels like home, covered in stone. I know you'll. Alright, se oli semmoista. Sitten ihan hirveästi jäänyt jälkipolville kerrottavaa, kun tosiaan ne pingviinit tulee tälleen niin pimeällä vaan ja nyt kameralla ei oikein pysty kuvaa ja siellä beachillä, mistä ne niinku tuli merestä, niin siellä ei saanut kuvaa, koska ne pelkää niinku valoa. Niin ihan hirveästi ei saatu siitä kontenttia, mutta tykätkää videosta, kertokaa, kommentoikaa alapuolelle, että mitä mun pitäisi tehdä seuraavaksi, mitä te haluatte nähdä, krokotiilipainia, kengurunyrkkeilyä, mitä tahansa. Mutta nähdään seuraavassa jaksossa.